Moikka! Terveiset talviselta Kaustiselta. Mun nimi on Anne-Mari Hakamäki. Mä oon Kaustisen kansanmusiikkijuhlien ohjelmajohtaja. Toivotan teille mukavaa tätä vuotta, parempaa tätä vuotta. Toivottavasti päästään ensi kesänä juhlimaan sielujemme kyllyydestä tänne Kaustisen areenoille jälleen. Heinäkuun toisella viikolla vietetään Kaustisen kansanmusiikkijuhlia. Päivämäärät ovat 12-18.7. Ja Pelimanni ilmoittautuminen on auki tällä hetkellä, joten jos sinä tai ystäväsi mielitte mukaan keikalle ensi kesänä, niin hakemus on sieltä löydettävissä nettisivuilta ja tämän videon myöskin ohesta. Ja ilmoittautuminen on auki aina maaliskuun loppuun saakka, joten tervetuloa kaikille mukaan. Lisäksi ensi kesänä tullaan näkemään monien tuntemia nimiä ja artisteja, muun muassa Oona Airola, Helsinki Kotonuu Ensemble, BM, Mari Boine Norjasta, Mandot Rio Virosta, Spöketi Tjöket Ruotsista, Frigg, Samuli Putro, Piirainen Blum Company, Kaustisen Houseband-solistinaan Mariska, Rehu Piikles ja koko perheen ohjelmassa muun muassa Kangasalan pikkupelimannit, Mimmit, Siina ja Taikaradio sekä paljon muuta. Lisää nimiä julkaistaan pitkin kevättä. Seuratkaa kanaviamme. Tänä kesänä festivaalin oma teema on polska, eli suomalaisen ja ruotsalaisen ja pohjoismaisen kansanmusiikin yksi vanhimmista tunnetuista tanssiperinteen muodoista. Ensi kesänä Kaustisella pääseekin tutustumaan polskaan sen kaikissa eri muodoissa ihan huolella. Festivaaleilla on vuosittain vaihtuva maakuntateema ja tänä kesänä toivotetaankin kaikki kymenlaaksolaiset lämpimästi tervetulleeksi tänne. Heidän pääkonserttiinsa nähdään perjantaina tässä areenalla. Ja kolmas teemamme on kansanmusiikin ja kansantanssin edistämiskeskuksen nimeämä vuositeema Pohjoisilla poluilla. Ja se meillä tarkoittaa tietenkin vahvaa pohjoismaista musiikkiperinnettä ja sen esittelemistä, pohjoismaisia yhtyeitä. Ja myöskin pääseminaarimme teema liittyy tähän. Liput ovat myynnissä ja linkki löytyy myöskin sieltä meidän uudistuneilta nettisivuilta. Eli monenlaista on jälleen luvassa. Seuratkaa uudistuneita nettisivujamme www.kaustinen.net sekä somekanaviamme, niin pysytte kartalla ensi kesän suunnitelmista. Nyt toivotan riemullista talven jatkoa. Toivottavasti nähdään. Moi moi!